hyvät matkustajat, tervetuloa Helsinkiin. Pidämme, että vielä hetken pidätte turvavyöt kiinni, ettei ne koneesmerkkivalo on sammutettu. Ja toivomme, että tästä myöhästymisestä huolimatta matka on sujunut mukavasti. Meidän puolestamme kiitoksia ja tervetuloa uudelleen ja oikein hyvää kevättä teille kaikille. Ladies and gentlemen, welcome to Helsinki. Please remain seated with your safety belts fastened until the sign has been switched off. We hope that you, in spite of the delay, have enjoyed this flight. Thank you and we hope to see you soon on board again. Big crew, prepare for all that. Planned arrival. Can we sure take your positions? Cross check.